Eli tosiaan tää video on tehty Wild Point Outdoorsin kanssa yhteistyössä. Eli lähetti meille pari viehettä, me käytiin tossa vähän testailemassa sitten. Tossa ne viehet näkyykin. Yksi vaappu ja yksi shadi. Sitten sieltä tuli tommonen vähän parempi ahven. Toi oli reissun paras 4-3. 4-3 oli hyvin toimisi shadi noille. Hyvin toimi. Sitten koitti mennä tämmöstä rantakalastupaikkaa tällä kertaa kaverin kanssa koittamaan. Tässä mä vähän näyttelin näitä. Näissä on hyvät, kun näissä on tämmöiset rattling-kuulat sisällä, niin ne kuuluu hyvin tonne veden alle sitten. Mä ite ainakin tykkään noista. Aika paljon noista rattling-hommista. Sitten tossa mä näytän vähän niiden uintia. Näissä oli oikein hyvä uinti, tommonen niinku leveä liike, tommonen iso liike. Siitä mä ainakin ite oon huomannut, että se toimii aika hyvin. Varsinkin tuossa vaapussa, tuo vaappu oli tosi hyvä. Ja eikä maksanut paljon mitään, jos sieltä tilaa. Suosittelen.